Ja siinä soitti Linkin Park In The End. Tämä on Radioreaktori 100.0 MHz ja Aleksin ja Mervin iltapäivä. Helsinki City Run käynnistyy tuota pikaa. Kello on nyt 14.34 ja 15.00. Sieltä ensimmäiset juoksijat lähtevät ja he lähtevät 10 minuutin väliajoin. Mä kävin juoksemassa torstaina Helsinki City Runin osallistuvan Tommi Walleniuksen kanssa, josta on pian luvassa myös juttu. Mut mun täytyy kyllä sanoa, että se fiilinki siinä pienessä juoksentelussa, niin se oli oikeastaan aika mukavaa ja mulle taisi jopa tarttua pieni juoksukärpänen, vaikka se oli ihan pientä semmoista verryttelyä. Aleksi, mun oikeasti, kun sä sanoit, että sä oot menossa lenkille, niin se oli mulle aika kova yllätys, että sä lähdet juoksemaan. Mitä sulla oli päällä? No, mä olin itse asiassa tulossa suoraan duunista, niin mulla oli puvuhousut, mutta mä olin ottanut kuitenkin lenkkarit mukaan ja sitten verkkareita, kun en himasta löytänyt, niin kaverilta sitten löytyi kuitenkin sellainen verkkaripaita ja sen sitten vedin päälle, mutta lenkkarit oli kuitenkin, mutta prässihousut. Ei se nyt niin hauskaa ole. On se, mulla on tästä hyvä tarina kerrottava, nimittäin kun mä olin nuorempi ja kävin kuntosalilla Loviisassa, josta olen siis kotoisin, niin siellä kävi romanivähemmistöön kuuluva mies, kävi sillä samalla kuntosalilla sitä aina välillä vähän bodaamassa, puvun housut jalassa ja sitten suoraan saunaa siitä, että sä et ole ainoa tässä maailmassa, joka urheilee prässihousuissa. Mutta miltä se susta tuntui se juokseminen? No ihan semmoista semihauskalta, että olen nyt joskus ennenkin juossut esimerkiksi bussiin, mutta että ei siinä mun mielestä mitään. Toisaalta kyllä mä oon aina vähän ihmetellyt sitä, että kyllä mä tajusin, että niin kuin lyhyttä matkaa juoksee ehkä puoli tuntia tai tunnin, mutta sitten niin tämmöiset, jotka ravaa joka päivä pitkää matkaa, joku Alexander Stubb tai joku tämmöinen, niin kyllä mä niin kuin ihmettelen sitä, että, niin kuin, että kyllähän täytyy vähän tylsältä tuntua, ja kyllä mä sitä siltä Tommi Walleniukselta kyselinkin, että eikö sitä nyt vähän tylsää hommaa ole. Okei, mutta me kuunnellaan Tommi Walleniuksen mietteitä ihan hetken kuluttua. Mutta nyt ensin kuitenkin Boulevard of Broken Dreams. Ja siinä oli Boulevard of Broken Dreams. Kello on nyt 14.41 ja City Runin alkuun on aikaa vajaa 20 minuuttia. Ja me tutustutaan ihan hetken kuluttua yhteen juoksijaan, joka on mukana, Tommi Wallenius, eli Aleksin lenkkikaveri. Kuultiin tuossa äsken, että Aleksi oli ollut ihan prässihousuissa, hieno mies kun on, niin lenkillä. Ja kuunnellaan vähän Tommin mietteitä siitä, että miten City Runiin, eli puolimaratoniin valmistaudutaan. Ja toi tosiaan alkaa kello 15 se maratoni, puolimaratoni ja koko kaupunki on ihan sekaisin ja kannattaa autolla liikkumista keskikaupungilla silloin välttää. Ja heti muutaman biisin jälkeen niin sitten soitetaan Tommille vielä ja kysellään vähän viime hetken kuulumisia, että onko kaikki kunnossa ja tankkaukset ja muut suoritettu. Mutta ennen sitä nyt kuitenkin tuo Tommin juttu. Onko sulla joku tietty tapa, miten lenkkarit pitäisi tämmöistä kunnon juoksua varten sitoa? Tuo on aika klassinen niin kuin lätkän pelaajat aina sitoo jollain tietyllä tyylillä, että tois peli onnea, mutta että kyllä mä itse nähnyt sidon ihan vaan sillä lailla, mitä on joskus pienenä opetettu. Kyllähän ne joskus aukeaa sit juostessa, mutta ihan hyvin näillä on pärjännyt. Nämä on semmoset, miten nyt sanois, ehkä vuoden vanhat tossut ja ei nyt enää ainakaan mitään isoja juoksuja voi uusia hankkia, että ne on sitten kesällä. Joo, no nyt ollaan tosiaan täällä Tommi Walleniuksen kämpillä täällä Munkkiniemessä ja lähdössä palauttavalle lenkille. Pari päivää on enää aikaa tähän. Niin millaista tavoiteaikaa tässä Helsinki City Runissa, Tommi Wallenius, lähdet hakemaan? No siis pitää nyt muistaa, että tämähän on mulle ihan vaan välitavoite ennen Tukholman maratonia kuukauden päästä, että mä lähden semmoista ihan kevyttä pitkää lenkkiä juoksee. En varsinaisesti mitään aikaa lähde tavoittelemaan, mutta että kyllä se nyt alle 2,5 tunnin sentään pitäisi mennä.
No niin, lähdetään tonne ulos vähän veryttelemään ja katsotaan, että pysyykö toimittaja kenties juoksutahdissa mukana. Kyllä varmasti pysyy. Manneksi juokseminen on vähän tylsää homma? Se on paljon, joo. Se on yksinäistä tylsää hommaa, eikä se on ihan puppua. Meillä on esimerkiksi hyvä porukka, millä me käydään, sanotaan viikoittain, parin viikon välein heittää joku vähän pidempi lenkki ja porukassa on oikein kiva juosta. Millaisella ohjelmalla nyt pitäisi lähteä tämmöisen huonokuntoisen miehen niin kuin minä olen, jos mulla ehkä hikiseen menisi Cooperi kävellen, niin mitä mun pitäisi lähteä valmistautumaan, sanotaan nyt tämmöiseen puolimaratoniin? No, se on pitkäjänteistä duunia kyllä, että musta tuntuu, että jokainen melkein tekee sen saman virheen, että lähtee alussa liian kovaa vetää. Itse tein sen saman virheen vuosi sitten ja paikat olikin rikki sitten reilut kuukauden, että en voinut tehdä yhtään mitään. Et lyhyitä matkoja, mutta semmonen säännöllisyys. Mulla alkaa kyllä nyt syke. No pumpaa siihen malliin, että penkki tulee just sopivasti. Pitäisiköhän sitä pysähtyä vähän venyttelemään? Voidaan kyllä. Hoho. Aikamoista, joo. Ei se nyt vielä hirveästi noussut se syke, mutta 140, mitä siellä on? Tällaista kevyttä, mutta niin se pitää ollakin. Ei tässä voi enää auta repiä enää kovin kovaa, kun ylihuomenna mennään. Ei se nyt loppujen lopuksi niin hirveän paljon kovempaa vauhtia se tuossa ylihuominenkaan mulla ole, mutta... Tommi Wallenius, kerrotko nyt vielä sitten sen tavoiteajan? No niin kuin mä sanoin, että kyllä rauhallisesti tullaan menee, eli alle 2 tunnin 30 minuutin lupaan olla maalissa. Radioreaktori, tasan 100.